Herra puhemies, hallitus on tuhlailuillaan kiihdyttänyt valtion velkaantumista ja tehnyt tulevassa Suomessa entistä vaikeammaksi näiden peruspalvelujen, kuten hyvän terveydenhoidon toteuttamisen. Hallitus ei ole lisännyt työnteon kannustimia. Työssä käyvien ostovoimaa ei ole parannettu. Te olette tehneet historiallisen suuret polttoaineveron korotukset, jota perussuomalaiset vastustivat, ja siitä huolimatta te olette jatkaneet tällä linjallanne. Hallitus on romuttanut turvekoneet ennen energiakriisiä ja olette epäonnistuneet kohdistamaan energian tukea oikein sähkökriisissä. Talouskasvun edellytykset ovat muutakin kuin työllisyysasteen tuijottelu. Meiltä puuttuu työn tuottavuuden kasvu, meiltä puuttuu viennin kasvu. Olemme oravan pyörässä, josta täytyisi päästä. Tarvitaan veronkevennyksiä ja talouden liikkumavaraa, toimintavapauksia. Kun te, arvoisa pääministeri Marin, tulitte tehtävään, niin olette nuori, idealistinen, vasemmistolainen päättäjä. Oletteko nyt oppineet talouspolitiikasta sen, että sosialismi ei toimi? Pääministeri Marin. Niin, arvoisa puhemies, kyllä sosiaalidemokraattinen puolue uskoo markkinatalouteen, se uskoo hyvinvointivaltioon, siihen, että me yhteisesti rakennamme maata, jossa joka ikinen ihminen voi pärjätä. Ei täällä minun tietääkseni kukaan taida tästä talosta tai salista kannattaa sosialistista yhteiskuntaa saati kommunismia, enkä näe, että sellaisella pelottelu nyt erityisesti äänestäjiin siellä kotikatsomoissa välttämättä uppoaa. Mutta siitä olen samaa mieltä, että kyllä, sen lisäksi, että me katsomme työllisyysastetta, se on tärkeää, että me sitä olemme nostaneet yhdessä ja tulemme nostamaan vastakin, niin sen lisäksi me tarvitsemme tuottavuuden parantamista. Ja tässäkin hallitus on tehnyt paljon töitä, ja sen eteen myös eduskunta on tehnyt parlamentaarisesti yhteistyötä. Olin erittäin iloinen, kun sain eilen vastaanottaa kansanedustaja Matias Mäkysen johtaman parlamentaarisen työryhmän tuloksen, raportin siitä, millä tavalla yhdessä nostamme Suomen TKI-panostukset 4% bruttokansantuotteesta vuoteen 2030 mennessä, aika, koska tämä on avainasemassa tuottavuuden parantamisessa.